mitä siellä nyt tapahtuu? Vitti kuvasi, Dempsey. Laita takaisin. Tessu iis. Nyt tulee kilpi. Kumpaan. Jää vaan, Eva Teela vetää PC-olle valkoinen pallot menee vierestä raidilta paporossa. Laitakaa! Vittu jättäs kiinni, Sweetti, oikeesti mä pihaan sua! Huitte. Nuketkaa nyt. Anda kuolla. Interrupt. Uudestaan. Joo. Siellä on mungilovia kompatrassa. Joo, no, ei paljon auta nyt. Ei se tätä enää pelaa.